Ne nyt on tällaista tilaa edelleen. Ei, vaan noin vaan ratkaisi meitä. Saatana iso. Kuka? Nyt kuka haluaa tulla tänne? Mä slyttäisin. Niin. Awkward. Mä olen Mikolla silleen, what? Mitä te näitte? Okei. Miksi sä laittaisit meille ison? Oh my god. Ei. Oh my god. Hei paralla! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Noin vuosi sitten pyöri YouTubessa sellainen trendi, missä käytiin autokaistalla tekemään jotain ihmejuttuja. Esim. Tilattiin sama asia, mitä edellä oli ja tilas, tai sitten kuskin paikka vaihto tai jotain tollasta. Ja mun mielestä se oli niin hyvä video, siis ensinnäkin A, sitä oli hauska kuvata, B, sitä oli hauska katsoa. Niin mä ajattelin, että miksi mä tuon tää trendin takaisin mun YouTube-kanavalle. Niin tänään me kuvataan osa 2 tälle videolle. Viime videolla mä olin Iidan ja Heidin kanssa, mutta tällä videolla mä oon Iidan ja Annikan kanssa. Eli jos te ette ole kattonut ensimmäistä osaa, niin menkää katsoa se nyt. Voitte painaa jostain tuolta, mihin ikinä se ikoni tulee, niin menkää katsoa se. Mut sama logiikka, eli me tilataan, saadaan ja syödään. Simple as that. Yes, mennään. Okei, me tultiin nyt tänne Mäkkärin autokaistalle. Tossa meidän edes on valkoinen auto. Mä näin, että siellä oli ainakin kuskin paikalla joku obviously, kun joku ajaa sitä autoa. Mut sit mä en nähnyt, oliko siellä muita. Joo, mennään. Saa nähdä, mitä saadaan. Moikka, saisiks mä ton tismalleen saman tilauksen, mikä toi auto mun edellä tilasi? Älä kerro mulle, mikä se on. Semmonen. Joo. Näyttö se kaikki? Joo. Siis mä oon seuraavalle luukulle. Mitä vittua? Joo, kiitos. Good to have a flop. Mado. Okei. Eli me tilattiin äsken, niin kuin varmaan huomasitte. Mutta tuossa on se näyttö, mihin tulee se, että paljon, tai mikä se tilaus on ja paljon se maksaa. Mm. Ja Iida katsoi sinne, niin sä näit, mikä se on. Mä katsoin sinne, mä en nähnyt, mikä se on. Mä näin sen, mikä suuruinen hinta se oli. Eli mun pankille. Hyvä juttu. Mutta Annika, eli mitä? Se tilasi jonkun vitun pirtelen. Siis se hinta oli 2,30. Mutta tää meinaa sitä, että me voidaan mennä toinenkin. Mut siis kuka tulee Mäkkärin autokaistalle ja tilaa? Yhden asian. Joo, en mä tiedä. Niinku... Okay. Nyt mä toivin, miksi se naura, koska siis... Niin se vaan. Niin se vaan. Oliks tää tää? Eiku, miten se sano? Oliks tää tästä? Oliks se... Eiku tommonen? No joo, mut viime kerralla, kun me oltiin Iidan kanssa täällä, niin silloinhan tuli ihan sikan ruokaa. Sen maksoi yli jo 30. Joo. Moi. Morjens, teillä oli sama tilaus kuin tuolla ekanalla. €3. Mä en tiedä, se 300 olisi ollut parempi. Ei aina tuottaa jo uudestaan. Niin, tismalle. Haluatko kuittia? Anna vaan. No siis Henri, mitä te tilaat? Mut mä en katso siitä. Okei. Ottakaa vaan uusi kierros, niin sieltä nyt on tulla vähän isompi. No niin. Mois oikeesti. Nähdään kohta. Mä en katso tuolla. Mä en kattonut. Ei, mä oon kattonut. Okay. No, mut mä näin jo mitä siellä oli, niin mä nyt katoin. Mitä se oliks taas paitsi? Joo, kiitos. Hyi vittu. Mitä? Eli täältä tuli, mitä se on, flat white kahvi. Okei, eli toinen kierros. Mennään heti vai? No mennään nyt kun se sanoo. Ei perkele. Oliks siinä edes auto? Voidaanko niinku mennä? Eihän siinä ollu ketään meidän jälkeen. Me saadaan uudestaan tää. Nyt vaan peruta. Jos tulee taas joku hiton kahvi, niin mä saan joku hepulin. Nyt se vähän läppä. Yksi vesi. Siis mä oon mennyt Mäkkärin autokaistalle ja tilannut veden. Mäkin oon. Ne menee kans ohi. Ei mennyt. Menikö se? Joo, nyt meillä on tässä toinen auto. Tällä kertaa se auto on musta. Se oli kaksi henkeä. Joo. Mun mielestä oli äiti ja lapsi. Äiti ja lapsi? Joo. Ei, siellä on takapenki. Yes! Kokonainen perhe! Mun kortti huutaa Hoosianna! Me toivottiin Iidankaan Happy Mealiin, niin koska tuolla on lapsia, niin toivotaan parasta. Nyt sieltä tulee kumminkin kaikille omat vedet. Ja kaikille omat pirteet. Moi Rasse. Moro taas. Voi vittu, älä kato. Tai moro taas. Katoit sä? Joo, mä näin hinnan. Mut sä et nähny mitä siellä on vai? En. Okei. Joo. Ihan. Moi! Saanko mä tismalleen saman tilaksen, mitä toi edellä oli ja tilas? Moro taas! Moi! No mä laitan teille semmoset seuraavalle luukulle vaan. Kiitos! Yes. People. No niin.
No niin, nyt se on 23,40€. Yes. Nyt puolestaan paremmin. Paremmin. Nyt on vähän parempi, joo. Mut ei lähellä sitä 300 vielä. Vielä vetä ihan ehkä nyt. No haluat sitten vielä yrittää. Hyvä kohta. Kolmas kerta sitten. No ehkä. Haluat sä tästä kuitenkin? Joo. Mut nyt et kato. Nyt en mä kattonut äskenkään, mä näin 2.30. Voitte kokeilla sitä 100 kertaa tänne autokaista ympäri, niin ehkä te sit saatte sen 300. No ehkä me sit saatais. Kiitos. Siinä on muuten ihan uusi video, niin kuin silleen, kuinka itse monta kertaa joutuu menee. Että saa 300€. Ei, mutta mä oon nähnyt videon, kun joku ajoi 100 kertaa mäkkärin. Oh my god, toi on niin läppä. Sobra. Kiitos. Kiitti. Moikka. Moi. Täällä on Happy Bee. Jeeeeee! Täällä on useampi Happy Bee. Oh okei, okay, täällä ollaan vielä. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Oh my god, good, yes! Okay. No niin. Saanko nyt kertoa teille, mitä täällä on? Okay. Eli 2 Happy Meal-ateriaa mulle ja Iidalle. Me toivottiin, me ollaan niin onnellisia tästä. Mehua. Ai helvetti. Okei. Okay. Appelsiini ja omppumehu. Nice. Sitten täällä on kokis. Mä en tiedä, onks toi... Ei, täällä jotain maitoa. Joo. Kuka menee mäkkäritillä maitoa? Sitten McFeasty Veggie. Oho, sulle. Ja Big Mac ja 2 ranut. Eli 2 Happy Mealia, mehui, maitoi, Big Mac. Vegehamppari. Siis tää oli jo täydellinen. Täydellinen. Vau. Wow. Oikeesti. Iida, voitko katsoa, että mitäs täällä Happy Mealissa on? Paras. Oo, saaks mä saman? Lelu tai Minion juttu. Ja täällä on... Täällä on nuggetteja. Oikeesti? Täällä on 4 nuggettia. Joo, mulkin nuksui. Joo, katsotaas miten dippi. Jep. Joo. Alright, no mut ei huono. Okei, okay, mä maistan nyt tätä. Mä en edes muista, milloin mä olisin syönyt hampparia. Ihan sairaan iso. Mm. Mä en niinku ikin tilaa hampparia. Siis tää maistuu tosi... Siis tää ei maistu niinku feikkilihalta, mut se ei maistu myöskään lihalta. Se näyttää ihan lihalle. What the fuck? Niin. Onks tää nyt varmasti vege? Ei se muuten oo vege. Onhan. Ei oo. Se on lihaa. Tuo. Onko? On. Eikö se ole laittanut se vegen silleen alaspäin? Ei. Kaikki nää on. Se on lihaa. Mä söin lihaa ekaa kertaa vittu 9 kuukauteen. Yäk. Oi. Mut se oli ihan hyvää. Just saying. Joo. Mä luulin, että mä siis söin vege McFeastia. Eli mä söin ihan normi McFeastia. Se oli ihan hyvä, just saying. Mut nyt mun niinku melkein vuosi ilman lihaa kusi tohon, mutta... Se oli vaan vahinko, sitä ei lasketa, kun se oli... Klassinen mistake. Sellainen hummeli. Mä mietinkin, että maistuupa tota tosi lihaisalta. Mm-hmm. Okei, okay, lähdetäänkö metsästää seuraavaa paikkaa? Ja mikä siis se on? Seuraava paikka on mun mielestä hauskin paikka näistä kaikista. Oh, se näkälä. Eli Roadstar. Eli ne, jotka ei asu täällä toisella puolella maata. Eli, eli Kerava, Tuusula, Korsa-aluetta. Niin täällä löytyy sellainen paikka kuin Roadstar. Mä en tiedä, ehkä sit löytyy muualtakin. Mutta ainakin täältä löytyy. Ja me mennään sinne, koska se on kans drive-thru-paikka. Ja musta tuntuu, että peruspaikat, mihin kaikki menee, on just Mäkki, Subi, BK, bla bla bla. Niin mä ajattelin kokeilla tätä Roadstar-mestaa. Siis ootteko käynyt siellä? Siis mä oon käynyt, mä en oo ikinä syönyt siellä itse. Mä oon käynyt hakemaan mun vanhemmille ja näille, koska ne rakastaa tätä käytetään. Mä en edes tiennyt tästä paikasta. Mut joo, nyt mennään Roadstariin ja palataan, kun olen siellä. Noniin, nyt me ollaan täällä tota, toisella lokaatiolla, eli mikä tää oli? Grillillä. Mikä tää niinku on? Joku grilli juttu, jossa on drive-thru ja me nyt testataan tätä. Nyt mennään kaistalle. Ja just meni siis ennen meitä tohon punainen auto. Yes. Niin. Täällä oli 2 ihmistä. Joo. Pieni pussi. Mahtavaa. Siellä on varmaan yksi burgeri. Oisko? Ihan mahdollista. Niin tai joku. Okei, tää on tosi noloa selittää, kun tää on niinku oikeesti. Tää on oikeesti kyllä noloa, koska tää ei oikein. Tää on muuten noloa apua. Moi. Saanko mä tismalleen saman, minkä toi äskeinen sai? Joo. Joo. Tismalleen se. Ei muuta. Okei, tää homma kusi ihan. Homma kusi taas. Huolella. Ensinnäkin, no okei, mä en kerenny sanoa siihen, että älä sano, koska se vaan, se kattu mua sillä the fuck. Silleen. Eli siis. Hampparia ranut. Niin mä tiedetään, että me saadaan. Mut nyt me voidaan judgea, onks nää hyvät. Niin. Mm.
exactly why. Oh my goodness, yeah. Oh. Sorry. Tässä mahdollisesti ehkä ollaan Darvassa, mutta Mutta me vaikutti vähän vihaselta. Miks vaikutti? Mut miksi oli mad? En mä tiedä. No Emma esittele se pussi. Joo. Oho. Jaha. What the fuck? On toinen ranskikset ehkä. Joo, nää on noin. Tässä on tää hamppari, haluu sä avaa tän? Mä haluun. Mut ihan hyvä tuoksu, to be honest. Joo. Elikkä tää on tosiaan kerros. Varmaankin. Hamppari näyttää tosi käytäväiseltä. Näyttää ihan hyvältä. Tässä on Emman ruoka. Täällä on ainakin tosi paljon jotain majoneesia, salaattia, siis juusto. Ja tässä on niinku nää ranskalaiset. Mut miksi ihmeessä ne on laittanut nää kedat tänne mukaan valmiiksi? Mä en ainakaan... Ah, juu. Mä en niinku... dippaan sinne. Lol. Miks on eks? Va? Siis mä en tiedä mitä tässä on. Toi tommos halppiskedää. Hyi. Maistuhankaa on. No, mä maistan tätä eka. Joo. Ja Iida, mit maistuu? Se on tosi suolasia. Siis... En mä tiiä. Onks tää kaksi pihviä? Oh. Oliks nästi? Kaksi ja puoli. Sanotaan, että mä ymmärrän miksi ihmiset niinku tulee tänne. Niinku jos haluu tämmöstä. Okei, nää on kyllä hyviä, koska nyt kun saan suolakurkkuun, niin tämmöstä on parempaa. Mä tykkään suolakurkusta. Siis ihan ok. Niin. Mut joo, me jatketaan nyt tota vikalle paikalle. Oho. Niin, palataan kun me ollaan siellä. Okei, me tultiin nyt tänne BK:lle, eli viimeiselle paikalle, missä me tilataan sokkona ruokaa. Ja tässä ei oo kukaan autokaistalla just nyt, niin me odotetaan, että joku tulee. Me otetaan maks 10 minuuttia, vähemmän ehkä. Ja sit lähdetään vaan ja sanotaan, että tilataan se mitä... Mikä äskeinen tilaus oli. Jaha, no... Ei vittu. Mut ne oli kyllä semisille nuori vai oliko? Joo. Mut en. Mennäänkö tohon hyvää? Mitä jos ne ottaa tietysti kaikki pekonihampparit sun muu? Älä vittu viittu. Älä. Siis musta tuntuu, että ne ottaa. Siis ne ottaa just semmoset maailman lihasimmat. Joo. Burgerit. Sit joku tuplapihvi vielä ja... No onks meillä vaihtoehtoa? No ei varmaan. Pitää mennä. Hauska juttu. Voit sä pistää saman tilaukseen kuin toi edellä oli ja älä kerro mulle mitä siinä on. Tismalleen sama vaan. Niin eli toi edellä vaan autonko ihan sama tilaus? Sama tilaus, mutta älä kerro mulle mitä siinä on. Alright. Yes. Kiitos. Mä en chora, saanko mä niinku ajaa eteenpäin? Ei sano mitään. Kysy. Ajanko? Ajanko? Mä nyt ajoin. Hauska juttu. Kerrassaan. Kerrassaan huvittava. Mä panikoin, okei. Ei, mutta se oli ihan hyvä. Joo, se oli hyvä. Keventää tuntua. Joo, just nimenomaan. Good, mä oon kollaa. Siis, me ollaan niinku tän ykkösluukun kohdalla ja tässä näkee suoraan tonne sisälle. Niin useampi ihminen vaan joo, ne tulee tästä ohi pälyilleen vähän aikaa ja jatkaa matkaa. Oikein niinku tuijottaa silleen päällä. Niinku. Siis se on vaan jäbiteissä. Näyttääks patongin? Joo. Ei, ai siis toi, mut toi oli eri, joka äsken käveli, eikö se ollut? Siis se VP, siellä oli musta paita. Okay. Mut onks patongi teissä täällä? Ei. Oot sä ollut muuten yhteyksissä patongiin? Ei, sillä on tyttöystä. Onko? On. Ai jaa. Okei, ne maksoi lähimaksulla, eli se on alle 50 ja niiden kuitti oli yli tämän pituinen. Joten... Okei, joku juoma menee siellä. Oliko se yksi juoma? Joo. Pieni pussi. Ihan varmasti jotain nukkia. Täällä on keskikone. Okei. No hyvä, ettei tuu paljon ruokaa, koska okay. Ei oo enää nälkä. Ei. Oh. Oh my god. Tosi kauan. Niin. Awkward. Älä aja niin paljon, että mua näkyy. Nyt kuka haluaa tulla tänne? No sille vittu, me sinä. Joo. 16. Ei, jotain. 45. Mennä juota vähän kädessä. Joo. Ottiks ne edellä olijat mausteet? Joo. No sitten laitetaan. Okei, eli tää maksaa 16.45. Juota vaan aika mukaan. Jes, kiitos. Mä käytän parvot mukaan. Joo. Siis... Okei. Siis tää oli kusetus, koska tuo oli eri kokoinen kuppi, mitä ne äsken taajat sai. Miten niin? Niin oli oranssi. Niin oli pieni. Miksi sä laittasit meille ison?
my god. Laittukohan se erikokoisen vai rahastiksen meiltä enemmän? Kusettinan tilauksen. Sä naurata. Meille. Ei varmaan. Mä sanon, se on normikokis. Giant. Sä mä en ymmärrä, kuka tykkää normikokiksesta. Mun mielestä niin näästi. Anna Emma kuitti, mutta on mun numero. Niin. Mutta me ei saatu kuitti. Saatiin. Tästä tulee kaikki mukaan. Kiitti. Oliks sitä kuittia täällä? Joo. Mä oon joo. Kiitos. Very mean. Mä oon seksimä tästä pois. Joo. Kiinni sen ikkunan. Marry me! Apua! Hyvä Emma. Se oli kyllä söpis. Se oli ihan söpis. Se oli kyllä ihan joo. Haluatko sä nyt avata? Joo, joo. Ei enää avata. Okei. Tää haisee kalaa. Ei vittu, mä en edes voi syödä kalaa. Mä oon allerginen. Täällä on kala. Saatana iso. Kuka vittu syö kalaa? Mikä se on? Siis toi ei voi olla kala. Mitä vittua? Okay. Big King, mikä tää on? Kalan kuva, onhan tossa kalan ei, kuva. Täällä on Fish King. 6 kalapihviä. Siis tää on kala joku pränkki. 6 kalapihviä. Siis, onks tää päällä? Mitä vittu? Siä. Siis, mitä hittoa? Mitä hittoa? Siis, okei. Tää on pako joku pränkki. Mä en tiedä kuka ihminen. Siis pränkkäks... Siis oli... Eihän ne nyt voinut tällas tilaa noin edelleen. Ei vaan noin pränkkäs meitä. Oikein. Sen takia ne varmaan muuten naura niin paljon ja katso meitä. Eli täällä on tilauksena Fish King joku ja 6 kalapihvillä ranskalaiset ja kola. Siis onko ne rahastanut ne kaikki pihvit meiltä? 6 kalapihvistä tuli 9 € lisää. Siis muuten ei varmaan ole tilannut edellisen tällaista. Oletko ne? Miksi? Kuka sä idean? Lol, mä pistän 6 kalapihviä tuohon hamppariin. Kiitos. Siis... Kiitos Tuusulan BK tästä. Siis Ida ehdotti, että mennään tuonne kaistalle uudestaan ja sanotaan, että ottakaa tää takas. Mun mielestä se ainoa oikea keino. No sit saa joku teistä ajaa, koska mä en. Mä oon takaluukossa. Hei, mä annan tää takas nyt. Siis okei. Siis mun mielestä tää oli niin järkyttävää, että tähän on hyvä lopettaa tää video. Siis kiitos, että katsoitte. Kiitos, että olitte mukana. Kiitos. Ja kiitos Tuusulan BK, I guess. Tein tästä videosta viihdyttävän. Good prank. Good joo. Prank. Mut me nähdään ensi videossa. Heippa. Oliks hyvä? No en mä tiedä, ei.